No niin. Louhen pitäisi olla karmea akka, mutta Louhihan on Pohjolan valtakunnan johtaja. Ja tietyllä tavalla myös hyvin huolissaan siitä omaa kansansa selviämisestä. Tämä Sammon synnyttäminen on jonkunlainen niin kuin viimeinen oljenkorsi, että tästä se lähtee ja nyt minä pelastan tämän porukan. Että ei se ole vaan, että mulle kaikki, vaikka mullekin tulee kyllä sitten aika hyvin sitä tavaraa. Mutta sillä tavalla se Louhe ajattelee, että kun tämä on tämmöinen karmea maa, joka saa minut hulluuden partaalle, kun eihän täällä kasvakaan mikään ja vanhukset tappelee koireen kanssa porolluista. Ja sitten Louhi pystyy tarjoamaan niille yhtäkkiä kultaa ja suolaa ja kaikkea. Ei se ihme, että se menee vähän sekaisin koko siitä hommasta.